Tervetuloa mukaan seuraamaan erittäin mielenkiintoista pyöräilyhaastetta. Minä olen Ville ja minä kerron teille, mistä tässä hommassa on kyse. Eli Matti Hietajärvi, maantienpyöräilyn aika-ajon hallitseva Suomen mestari, ajaa yksin aika-ajopyörällä kokonaista OTC:n maantienpyöräilyjoukkuetta vastaan. Eli Matti ajaa aika-ajopyörällä ja OTC:n tiimi ajaa maantiepyörillä. Kuppi kuumaa kaveriksi, niin katsotaan homma läpi. Idea tähän haasteeseen lähti Global Cycling Networkin videosarjasta, jossa vaadittiin 5 pyöräilijää voittaakseen yksi aika-ajopyörä. Meidän haasteessa tähän ryhmään on tulossa 7 tai ehkä jopa 8 ajajaa, mutta toisaalta myös Matti on kovassa kunnossa oleva aika-ajospesialisti. Myös meidän matka on vähän pitempi. Me ajetaan vajaa 48 kilometriä ja tämä reitti on tuttu, koska sillä ajetaan aina torstaisin Sampoon kuntoajoja. Se on sellainen kilpailunomainen harjoitus täällä Oulun seudulla. Eli meillä on vähän aikoja verrattavina jo aikaisemmalta, joten vilkaistaanpa niitäkin. Ryhmässä tämä reitti on ajettu parhaimmillaan noin 1.03 pintaan, eli vähän reilulla 45 keskinopeudella. Matti kävi ajamassa reitin viime syksynä aika-ajopyörällä ja pommitti heti hurjan reittiennätyksen yli puolen minuutin erolla, vaikka ajoi reilusti alle kynnysteho. Matti on nyt vähän vihjailut, ettei olisi ihan yhtä kovassa iskussa mitä viime syksynä, mutta sehän me nähdään. Maantiepyörien ryhmä lähetetään edelle ja Matti lähtee sitten 3 minuutin välillä perään. Entäpäs sitten olosuhteet? Sääennuste lupaa tuonne kello 18 ja 19 välille hyvää pilvipoutaa ja lämpöäkin on ihan riittävästi, ettei se mitenkään pitäisi hommaa rajoittaa. Loppuosuus on enimmäkseen laskua ja nyt näyttäisi siltä, että siinä on myötätuulta. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että siinä kovaa ajettaessa Matti pääsee ehkä hyötymään sitä tuulesta vähän enemmän kuin se ryhmä. Mä itse odotan tästä ajosta kyllä tosi tasaväkistä kamppailua, enkä malta odottaa nähdä miten siinä käy. Mutta ennen kuin lähdetään katsomaan ajoa, niin käydään OTC:n somevastaavan Tiian kanssa haastattelemassa Mattia. Veto! Terve Matti. No, tervetuloa. Me ollaan täällä Hietajärven kotoisalla Ritaharjussa nytten moikkailemassa sua. Se oot viime vuonna aika-ajon Suomen mestari, 2 vuotta sitten hopeamitallisti. Ja aika lailla koko pyöräilykansa Suomessa on ihmeissään, että mikä mies on kyseessä? Jaa, mä oon tosiaan Hietajärven Matti, tällä hetkellä 45-vuotias perheensä ja diplomi-insinööri täältä Oulun pohjoispuolta pikkusen. Eipä sen ihmeempiä, 1 tyttö ja puoliso on perheessä ja asustellaan täällä ihan normaalla hoitoalueella Oulussa ja enpä sen enempää keksitä. Kyllä me keksitään paljon vielä muutakin. Aloitetaan siitä, minkälainen urheilutausta sulla itsellä on? No mullahan ei ole lapsena, jos ajattelee lapsena ja nuorena, niin ei ole oikeastaan minkäänlaista. Et käytännössä joskus pyöräilyn ostin joskus 15 vuotta sitten ensimmäisen kimppuraisäätöisen Cyclocrossin muistaakseni. Ja sitten rupesin sillä ajelemaan silloin tällä aina. Ja ei oikeastaan varmaan 10 vuotta, 8 vuotta jotain semmoista niin ajelin ihan vaan lämpimikseni. Ja maastopyörät oli joskus vaiheessa ostettu ja kävin joku tahkon pari kertaa ajamassa. Ja sitten kävin jossakin vaiheessa sitten huomasin, että on mukava ajatella pyörällä. Sitten semmoinen Team Rynkkepyyn. Siellä pääsin ajamaan sitten vuoden niin sen verran, että treenasin ehkä vähän niin konkreettisemmin tai enemmänkin talvisin. Ja sitä ei aikaisemmin ole juuri tullut harrastettua. Ja sitten siinä oli jo treeneri tuli siinä hankittua ja siihen talviharrastus. Talvellakin tuli sitten treenattua sen jotain enemmän. Se varmaan niin ehkä mikä sitten niin mistä tuli semmoinen pieni tason ollut. Mutta se oli oikeastaan vasta 2017 jotain sitä luokkaa, ei sitäkään hirveän pitkästi ole. Ja sen jälkeen sitten Rynkkepyyn vuoden jälkeen sitten liityin Oulaaseen semmoiseen setämiesten urheiluseuraan MyTempo nimeltä ja siinä vuoden sitten ajelin siinä. Se oli ihan mukavaa hommaa ja siinä kanssa tuli vähän semmoista niin rakenteisempaa treeniä. Ja sitten oma valmentajan kanssa sitten siitä eteenpäin pari vuotta on treenannut oikeastaan ensimmäistä kertaa tai se MyTempo vuosi ja sitten oma valmentajan kanssa pari vuotta niin sitten silleen tavoitteellisen. Ei mitenkään hirveän paljon taustaa sen puolesta.
No, hienot taustat löytyy ja hieno tarina sinänsä kaikkinensa tästä asiasta kieltämättä. Se edustat nyt Oulu Triathlon Cyclingia, OTC:tä. Kuinka monta vuotta olet ollut mukana meissä? Joo, OTC:n puolella en oikeastaan. Nythän se tulee, jos se oli 2000, se Matempo oli se yhden vuoden, eli nythän se on, niin kuin, tämä on niin kuin alkamassa vasta niin kuin 3. kesä. OTC:n kanssa 3. vuosi osalta. Ei niin hirveän pitkään tästä. Kauden avauskisa Lattomeri ajo. Siellä valitettavasti pieni kasa muodostui ja olit mukana gameissa, niin mikä on miehen kunto tänä päivänä? No, siinä tuli tietysti asfaltti-ihottumaa ja pientä rustomurtumaa ja tämmöistä, mutta kyllä se ehkä sen 3 viikkoa siinä meni ehkä selkeästi toipuessa, mutta nyt rupeaa olemaan kyllä sen puolesta ihan hyvässä kunnossa. Että uusia seikkailuja kohti on. No miten muuten kesän suunnitelmat? Onko tiukka kisakalenteri vai vapaampaa? No nyt se ehkä semmoinen pikkasen vapaampaa, että tietysti se tuo kolarikin vaikutti siihen ja muutama muukin juttu, että ehkä jonkun verran ollaan välijyyttä siihen kalenteriin ja ehkä pikkasen keskityn Masters-puolen kisoihin ja sitten siellä on niinku potentiaalisesti, jos kunto hyvin kehittyy, niin ehkä tuolla syyskuussa on sitten Trentinossa uusi Grand Fondo kisa, niin sinne voisi mennä kokeilemaan, mitä sitä tapahtuu. Kuulostaa mainiolta. Matti, sut tunnetaan Mad Mattinä, mutta sut tunnetaan myös erittäin analyyttisena ja pedanttina harjoittelijana. Ja tiedetään myös, että täällä pyörässä on yksityiskohtia, jotka on viilattu diplomi-insinöörin tarkkuudella ja erittäin isolla intohimolla viimeisen päälle. Niin haluatko esitellä meille, mikä on sun mielestä niin tärkein yksityiskohta? Tai ainakin yksi tärkeimmistä yksityiskohdista. Mitä tästä pyörästä löytyy, mikä parantaa sun aerodynamiikkaa? Joo, niin paljon on tietysti semmoisia itsestäänselviä juttuja, että kaikki mikä tietysti vähentää otsapinta-alaa, niin ne on niinkin tärkeitä. Tai muuten ei niin kuin helpottaa ilman virtaamista sitä pyörän sivuitse. Mutta ehkä semmoinen niin melkein yksi tärkeimmistä on kuitenkin penkki, koska sillä on yllättävän suuri merkitys sillä, että jos esimerkiksi perinteinen penkki, jossa istutaan hieman taaempana tai kohtuu siinä satulan kärjen päällä ja siinä se kärki tulee aika kauas tänne, se lantio ei välttämättä pääse hirveän pitkälle kierrimään eteenpäin, jolloin tuolla alaselkä lähtee kohtuu ylös ja selkä pitää mennä kohtuu isolle kaarelle. Niin itsellä on aika tärkeää tämä, että tämmöisellä halkiopenkillä, jos istumakohta tulee tänne ihan kärkiin, niin saa lantiokulma tosi hyvin auki ja sitä kautta sitten saa tavallaan lonkan kiertymään selvästi alaspäin, jolloin alaselkä lähtee jo lähtökohtaisesti selvästi niin kuin vaakasuorempaan, jolloin sitten selkä ei missään vaiheessa mene kauhean korkealle, jolloin kokonaiskorkeus ajalla pyöräyhdistelmällä jää aika matalaksi, mikä tietysti auttaa vauhtia aika paljon. Ehdottomasti. Onko tämä ollut sulle pitkä prosessi? No onhan se nyt kokonaisena tietysti pitkä prosessi, onhan sitä monenlaista tullut kokeiltua. Mutta tietysti kun ei ole semmoisia analyyttisen lähestymistavan kannalta paras olisi tietysti, jos pystyisi mittaamaan asioita tarkasti. Ja se tietysti ilman tuulitunnelia se ei ole kauhean helppoa. Niin enemmän se on semmoista yrityksen erehdyksen kautta tapahtuvaa, että vertaillaan sitten vähän niin kuin, miten tuntuu, että menikö tuo pätkä paremmin kuin viimeksi ja samalla tehoilla suunnilleen. Kyllähän se pikkuhiljaa menee, että on jotain puolenkymmentä eri röntkiä tuossa ollut, että sitä kautta on niin kuin huomannut, mikä on teille toimii parhaiten. Ja vaimolta jos kysyy, niin tunteja varmaan saa ollut tähän käytettyä. Kyllä varmasti joo, mutta toisaalta se on tietenkin semmoista juttua, että se aika lailla tapahtuu myös treenien yhteydessä, että ei mulla sillä erikseen ole mitään semmoista sessiota, että olisi nyt pyörän suunnitteluvaihe tai jotain muuta vastaavaa. Että se tulee niin vähän mukana siinä, että se kuuluu vähän sinä jäähdytellessä voit vähän fiilistellä tai sitten kun katselet jotakin tehokäyriä treenin jälkeen sitten suihkureikkaan. No niin. No, yksi tärkeimmistä, mitä mulla oli itsellä mielessä. Miten tänään käy sun haasteessa? Joo, tää on kyllä mielenkiintoinen juttu, että vuodet ei ole väliä keskenään. Että viime kesän lopullahan olisi aika varma, että minä vielä 100 olla, mutta ehkä ei ole ihan yhtä hyvä kunto niin puolella, että ja ollaan eri vaiheessa muutenkin tavallaan tässä kaudessa. Niin jännä nähdä, että
Mä veikkaan hyvin tasaväkistä kisaa. Riippuu hyvin paljon siitä niin kunkin joukkueen tai yksilön niin päivän kunnosta tai muusta vastaavasta. Miten käy. Jotenkin totta kai mä uskoisin, että jos mä lähden omalla planilla tekemään, niin mä veikkaan, että mä vien ehkä 10 sekuntia. Mahtavaa. Iloa nähdä. No niin, nyt ollaan täällä maali- ja lähtöpaikalla, missä Sampon kuntoajotkin ajetaan aina pitkin kesää. Täällä jonkin verran tuuleksi ja lämpötila on 16 astetta, joten oikein hyvä keli ajaa. Ja toi tuuli on niin kuin idästä päin, eli se tarkoittaa sitä, että myötätuuleen tullaan se viimeinen 20 kilsaa. Lähtöpaikka on tosiaan tässä. Tuossa tiessä on sellainen halkeama, mitä me käytetään Sampon kuntoajoissa maaliviivana. Otetaan siitä kellolla virallinen aika. Strava-segmentti lähtee tuolta risteyksestä vasta, joten sinne tulee vähän eri ajat. Mutta mennään tänään virallisella kellolla. Porukka on alkanut valua paikalle ja myös sieltähän se Mattikin tulee. Pasi saapuu. Se hyvä istua ja talvieliiltä oli niinku hyvä. Ei oo vaan. Mitä sä laitat? Joo, ei sitä vielä tarvitse sitten. Lisää painoa. Nyt on kylmä vielä. Jos sä värkkäät tämän tuon. Mulla on tuolla, jos haluat suojata, niin kellua. Nyt ajetaan niinku tiimille eikä niinku itelle, että mahdollisimman tasaisen kova. Ja semmonen kun tullaan vetoon, niin ei mitään tyhmää nykäisyä. Eli vauhti on semmonen mitä se on ja tehdään turvasöistä, kun on sen verran harvemmin ajettu tällä porukalla, niin vaihdetaan ainakin mennessä niin, että juna menee oikealta ohi, eli tämmönen perinteinen vaihtotyyli, että vetomies menee vasemmalle puolelle ja juna tulee oikealta ohi. Me tehdään tietyllä tavalla hölmösti tuulta vasten, mutta tehdään turvasyistä se nyt. Ja tulovauhtihan on tosi kova, se pukkaa myötästä. Ja siinä pitää olla sitten tarkkana, kun siirryt sivuun, niin ei saa löysätä liikaa. Se juna menee oikeasti, niin se menee kovaa ohi. Että silloin pitää olla niinku hereillä, että pääsee sinne peesiin. Ja semmonen 15-20 sekuntia pois lukien Pasi varsinkin sitten, jos on samanlaista vetoa kuin ollut tässä alkukesästä, niin varsinkin takaisin tullessa niin tavallaan rajoittamaton vedon pituus, mutta mennessä niin kanssa, että kuitenkin meillä pitää pystyä toista tuntia ajamaan tai se tunti. No, ja jos rupeaa jollakin tuntuu siltä, että jää kokonaan pois, niin huutaa, että jään. Mutta jos on semmonen, että vielä pystyy ajamaan, niin väliin. Eli nyt kun täällä veto on tullut viimeiseksi ja seuraava on tulossa, niin se olettaa siihen, että se tuttu kaveri menee siihen, niin silloin pitää huutaa väliin. Ja mielellään jättää sitten väliin vaikka koko kierroksen rosteri, että sitten seuraava veto on siinä omassa paikassa, missä on ollut. Ja jos se on tavallaan sun viimeinen veto, niin sitten saa vetää niin pitkään kuin veät ja all out. Ja sitten hyrräilee maaliin. Mitä tasaisemman kovaa, että ei nykäisyä, niin se on meille kaikille niin kuin paras vaihtoehto. Että se nykäisy aiheuttaa sen, että joutuu käymään varsinkin se liittyjä niin paljon punaisella, että se kostaa sitten pahasti. Ja vaikka onkin tämmönen hyvän tahon ele ja muuta, niin tämähän on kauan pääkisa. Eihän me saatana ruveta häviämään noin niin valmiiksi. Että vaikka meinasin, että kyllä me aika lailla huutolaispojan asemassa ollaan, mutta jää nähtäväksi. Ja nyt pitää itse. Oliko kysyttävää? Tämä se. Verrytellään vähän, niin ei tule yllättynä. Sori vaan, jo ajanut jo lämpö. Ville voi näyttää videolta kaikki ohjeet. En viitti sanoa uudestaan. Meillä on täällä AP, Juhani, Marko, Matti Laitala, Antti Räty, Aki, Nurmelan Pasi ja Iiro. Tällä porukalla lähdetään. Mä kerkesin näyttää, vaikka onkin tämmönen hupijuttu, niin kauan pääkisa. Ei sitä kuule tiedä, vaikka sä oot olemaan korkealla. Hupijuttu. On tämä hupijuttu, mutta silti kauan pääkisa. Että ei me nyt ihan noin vaan lähdetä häviämään. Ei.
turvallinen lähtöviiva. Ei. Ja turhat semmoset liian äkäisesti vauhin nostaminen. Kaikki saa ajaa niin kovaa kuin pääsee, mutta nostaa tasaisesti, eli se edellä menevä pääsee sinne jonoon. Matille tsemppi. 3, 2, 1, aja! Kello laitettu käyntiin ja 3 minuutin päästä lähtee Matti perään. Ja sieltä paljastuu Suomen mestari Asu. Ensimmäistä kertaa virallisessa ulkoilutuksessa. Viisi, 4, 3, 2, 1, aja! Ja sinne lähti. Ja me lähdetään autolla perään. Täällä menee ryhmä kovaa vauhtia alkupätkä ylämäkiin. Hienon näköistä. – 14 minuuttia ajettu ja ryhmä on pysynyt hyvän kokoisena alkupätkän vastatuulelle. Ensimmäinen apukuski on kuitenkin hommansa jo hoitanut. Ja sieltä lähestyy Matti. Aika lailla 3 minuuttia perässä, joten tosi tiukkaa tulee. Ensimmäiseen risteykseen, jota alkupätkä vastatuuli ja mäkisempi osuus tässä loppuu. Matti saapuu viimeiseen risteykseen, josta on 20 kilsaa enää jäljellä. Ja loppumatka on sitten myötätuulta ja alamäkivoittosta. Vauhti on hyvä. Tässä nyt vähän menee loivasti jopa ylämäkeen. Vauhti on siellä 50 korvilla. Viimeinen 10 jäljellä ja porukka on täällä yhä ehjänä. Kova vyörytys on myötätuuleen ja tähän alamäkeen on varmasti vauhtiakin reilusti. 2 väliaikapistettä on ollut ja ensimmäisessä Matti oli noin 10 sekuntia jäljessä ja toisessa oltiin jo tasoissa, joten tosi tiukille menee. Katsotaan miten käy. Iirolla lepattaa liivi siellä, mutta ei anna haitata.
tekemisen meininkiä. Nyt ollaan takas täällä starttipaikalla ja maalipaikalla. Ja jos on kovaa ajettu, niin pitäisi minuutin päästä ehkä tulla jo ryhmä maaliin. .103 suurin piirtein, eli 45 on ajettu. Ja siitä seis. Kova suoritus. Hyvä jätkät. Laivasen näköisiä miehiä. Jälkipuinnit on siellä jo käynnissä, mutta Mattia odotellaan vielä, ei passaa missata sitä. Kierros ja oli kato 1.03 siinä vähän nopeasti. Oli reilusti toista minuuttia. Vaikka oli kyllä hihasta mennessä. Mattilla oli kyllä kova toivoa. Aivan. Mikä se on? Jono kiinni. Matti tulee. Tosi tiukka. 20 sekkaa aikaa. 20 sekkaa aikaa. Kyllä se voitti meidän. Hyvä Matti! Ja siinä on huikea suoritus. 2.51. Eli 9 sekunnilla päihitti. Uskomaton suoritus. Mä voin luvata, ettei sillä tarvii imuroja tällä viikolla. No niin. Tämähän sanoo, että me ollaan niinku huutolaispoikia. Ei, me kiettiin hyvin, mutta ei ole se hirviä. Kaikki muuten tuli, paitsi iso masa. Joo. Ja se nyt ymmärtää sillä. No mites sä saat tuossa? Voitin. Tää voitti. 9 sekuntia. No niin, mitä mä sanoin, 10 sekuntia. Se jätkä ei oo niinku ei saa edes ajan. No ei, se hanin tosiaan varmaan keskitellä olisi kovasta. Saatko sä väliaikatietoja yhtään? No siis huusin nuo, mutta ei sitä kuule, että se on tuli. Eikä sitä väliä oo. Sä olit ekaan 10 kilsan jälkeen, olit 10 sekuntia jäljessä. Sitten Mä arvelinkin, että se vasta tulee. Niin... Joo, ennen myötätuulipätkää oli tasaan ja sitten 10 sekkaa palatessa. Niin meillä kato vauhti vaihtelee niin paljon. Mä tiesin heti, että sä ajat koko ajan 50. Ja meillä oli niinku 4-5 vähän vaihteli se maaston mukaan. Ja kato, kun siihen tulee se vetovaihe. Niin jos meillä olisi Antti ollut koko ajan veossa, niin sitten Antilla oli tänään hyvä päivä. Oli kyllä hirviä veto. Siis tosissaan tehdä töitä, että pääsi Atin perään, kun Antti oli just keulassa sopivasti, kun mä olin menossa. Joo. Ei, 300 hujakolla varmaan, ei pitäisi nyt ei ihan suoraan näe sitä. On kyllä aidotina, mutta kohdalla 300 wattilla tuosta kyllä. On se, ja sitten kun sä pystyt räppäämään niin tuon optimikunnossa niin joku 350. Toki Hahtelansa oli jo vähän iso. Ei, sanoisiko, että joku tunti 45 minuuttia jos aina 340 TT-pyörällä. Se on varmaan semmoinen käytännön maksimi, mikä ehkä joskus kunnossa. Niin paljon? Joku 340 voisi sen tunnin ajaa, ehkä joskus se kunnossa uudestaan. Olipa riisti ajalla. Kyllä vähän alkoi pelottaa alkumatkasta.
Mitä tästä tulee? Mihin pelaa? Koko ajan niin, että vielä pysyy. Miten teillä pysyy porukka kasassa? Hyvin. Laukut ja litran pullot vaan. Ei voi. Ajaksä kotiin vai? Joo. Voi olla hassun näköistä videolla. Heidän lepattaa liiviä litran pulloa. Toiset yrittää olla Iron. Joo, kyllä sekään vallui. Oli hyvä reeni. Olikin. Kiitoksia järjestelystä. Mahtavaa. Tosi tasainen kisa saatiin lopulta aikaiseksi. Ei riittänyt 8 miestä siihen, että päihitetään Matti aikaa jo pyörän selässä. Vaikka lähelle se toki meni. Matin aika oli 1.03.02 ja ryhmän aika oli 1.03.11. Eli vaivaiset 9 sekuntia tuli eroa, vaikka ajettiin melkein 50 kilsaa. Ja mitä laskeskelin, niin keskinopeus on semmonen 45,5 vähän päälle. Eli kovaa meni Matti ja kovaa meni kyllä tää ryhmäkin. Ja jos tarkempaa dataa haluaa suorituksesta nähdä, niin Stravasta löytyy niiltä osallistujilta, kenellä tää suoritus oli julkisena. Kiitti kun seurasit videota tänne asti, ja jos haluat nähdä tämmöstä OTC-videota pyöräilyhommista, niin laita toki kommenttia ja tykkäile videosta. Ei muuta kuin näkemisiin ja moi moi!